ties just, mutta mä en hirveesti välitä näistä mielenhallintotyypeistä. Ei oo hirveen kivoja. Seuraavaan paikkaan. Ilman latausruutua. Pois. Noin. Hirveesti tullu näitä gemmejä. Pitäisköhän näitä runtata jonnekin. Mikäs siellä kaatu? En tiiä. Fire armori. Ah. Ah, whatever. Crest shield. Shitti. Otahan nyt. No. En voi mitään, ne ilmestyi tyhjästä. Ah, hän ilmestyi lisää tyhjästä. Ops, mikä siinä? Menkähän johonkin linjaan. Hän niinku ne spawnaa vasta tälleen. Tulee ihan kohdalle. Aua. No niin, mennään riehumaan. Mä otin vielä ton asepotinkin mestolle. Oho. Täällä oli botteja, mistä kävelit iloisesti. Oi. Mä kävelin iloisesti vähän tommoseen isompaan mesta. Mä halusin käyttää tätä bottia. Tässä on joku vähän isompi tyyppi ja vaikka mitä sitten. Kill it with fire. Mä tapaan sen jäällä. Onks se sama asia? Sekin käy. No. Jos jotain pitäisi niinku toivoa tolle mun botille, niin tota vähän osumatarkkuutta. Se on niinku meitsi jossain FPS. Nurkan takkaa vaan pohjassa. Yksi juttu mikä... Mitä saisivat parantaa tässä Torchlightissa. Niin toi jos mä teen jonkun... Mä en muista, oliko tässä puhetta aiemmin, mutta jos mä painan vaikka tuolta pikanapeista nelosta, että mä haluan tehdä jonkun spellin, ja mä oon parhaillaan lyömässä, niin se ei niinku tee sitä. Niin lyöntiä. Niin, tai jos mä haluan vaihtaa ton aseistuksen tuplaveellä. Aseet ei sitä niinku kesken lyönnin tarvitse tehdä, mutta sä vois tehdä niinku sen lyönnin jälkeen. Kun nyt jos tarvii tappelussa vaihtaa aseistusta, niin... Tarvii niinku jää ihmettelemään, että hei tänne meidän pitäis mennä, me tultiin siellä. Ihmettiin kun porukkaa kuolena maassa jo valmiiksi. Hetkini. Täällä on botti, täällä on vaan... Oi, kun on porukka, aha. Mä niinku vähän haen tätä porukkaa, jos et oo huomannut. Joo. No, edelleenkin mä oon parempi isoissa porukassa. Mikähän jono on se? Ellet kuole sinne. No se on mahdollista. Turretti, ei sitä pois. Mitäs hittoo siellä on kerran? Spam. Porukka. Iso tyyppi vai? Joku vähän kestävä. Chain gloves. Täällä oli vissiin jotain vähän isompaa kans, kun täällä pyöri myrkkyjä maassa. Joo. Kulthaa. Artsemi. Eikä se ees kuollu. Skid. Bastardo. Aina yhtä mukava, kun menee tohon reunalle, tarjoo viholliselle oikeeta koukkuu niin, että se lentää kentästä ulos. Ai niin, sullakin tekee sitä.
Se on just semmoinen, this is Sparta! Oh my god. Tuossa on sakki. No niin joo. Vähän isompi tyyppi. Tää tulee muuten osumaan jonnin verran. Niin. No, jospa tää tyyppi vähän niinku kävelis karkuun, niin... Op! Menetkö pois? Menetkö pois? Juoksuta. Älä seiso siinä. Oho! Worst idea ever. Kuoliko se tyyppikin tähän? Mm. En tiedä kuoliko se näihin, mutta siihen kohdalle kyllä. No toinen samalla. Ei toi on normaali. On tulla allalla. Ei ku mitä? Oho, täällä on kaksi tämmöstä. Se tähän vähän absorpsia. Absorptionia. Vähän miinaa kaveriks, because why not? Tuiko täällä heittelette niitä miinoja? Loppu se homma. Teille omaa lääkettä. Nom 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 nom. Oho, taas shittii näin. Pois. Mä en edes kovin paljon katon näitä, mutta jos ei se oo mitään niinku... Jos ei siinä oo tekstii tarpeeksi, mä viskan ne pois. Minun mielestä ihan hyvä nyrkkisääntö. Hanskat meni vaihtoon. No tuolla allalla ei oikein tykkää meistä. Moi tykkää. Ait. Se on ihan liian pitkä aika tossa minun. Tossa. Gunbotin cooldownissa. Päivää. Oi. Vähän kuolin. Mitä, että nytkö tota? Ai jää, ei se maksa ku kultaa. Joo, resurrect here. Paskaako meidän kullalla? Joinks! En maksanut ku 8 000 tässä. Leppo. Ise. Siellä oli porukka. Joo, mä huomasin. Mä en ehtinyt tätä pidemmälle, niin rupes tulemaan. No, meidän taktisesti juoksi tänne kaikkien keskelle. Tää on mitään iso kylä. Hup. Taas vähän sitä porukkaa. Ja ammun noita keltaisia hyrriä kans. Tekee hyvin damaakea tällä taustalla koko ajan. Täällä on juttuloita. Get back here. Hmm, 39 ammu... Tota... Armori amuletti. Tää vaikka vaihto. Koirakin on jo ihan täynnä, pari tönttöä, pari tommosta. Bye bye. Au. Ja se on joku Grundix chest-systeemi, kyllä. Oli, joo. Ai, sen möit sen. Just sekunti sitten läheti. Nyt on tyhjät inventaarit, kelpaa taas kerätä. Okei, paitsi et keräsin just jotain shittia tos. Aina samaa. Mutta hyvä, siis täällä tulee turpaankin, jos juoksee liikaa. Which is nice itse asiassa. Au. Ampuu jotain helikutin jääpalloja on kestäviä. Eiku siis tekevät damaakin. Ai sillä tois energiaa hirveesti. Tuon nyt. Tää on sitten ansoja maassa. Juu, whatever. Aha. Näin. Ops. Näin. Tuli sieltä paljonkin sieltä.
Eipä kai. Painelin taas kuuta kesken kaiken, niin... Kato. Siinäkin vähän näytti, että olisi ollut maassa ansan paikka. Hop. Oh. Mennäänkö me sinne? Unspent skill points, 1. 4. Mikähän laittais? Shock grenade. Aukee 2-8. Milläs me ollaan? Jotain siellä main. 2-7 tai en oo minä. Mä pistän tohon force fieldiin. Vois niinku kästäillä sitä. Tää niinku jonkun sortin... Wow! On. Ai se on tommonen. No hyvä, että laitoin shieldin päälle. Joo, se oli ihan jees. Ai, koirakin tuli se pystyt. Ouch. Oh. Täsköhän mun pistää ihan shieldin päälle. Se sultakin kai... absorbed. Toi shieldi on kyllä hyvä. Kaikki pienemmät damaget se syö ihan täysin. Joo, se on ihan hyvä olla olemassa. Pitäisikin uusia se. No on se loppukin. No niin. Näitä minioneitakin pitää varmaan ruveta tappamaan. No jos sä hoijat niitä, niin mä yritän... Mä iskis sitä vaan. Sitä noita perhana tötterötorneja. No niin. Ah. Vähän tommosia, onko nuo sitten itsemurhajuttuja vai mitä noin? Au. Ups. Shieldia, kiitos. Joink. Nyt. Au. Puolet energiaa vielä jäljellä. Tämähän on vaan kestävän pirontti. Tuo on kyllä edelleen tuo minun tyykkini. Piu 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 piu. Tekee se 200 damakeja tälleen. Joka osumalla, että... Ja se sentään ampuukin aika paljon. Mm-hmm. Oho! Perskutaan, täällä on näitä pikkupommeja. Ouch. Shieldi. No. Splat. Demi Moore Cannon. Huvittava, kun toi shieldi tulee tuolle sinun hillerillekin ja se on saman kokoinen kuin mitä tulee sulle. Mm. Ai kato, se ei muuten tuu sulle, jos tota se tuot tarpeeksi lähellä. Huh. Sulla ei ollut ainakaan tuota rinkulaa. No. Täällä on muuten boss chestikin vielä erikseen. Okei. Okay. No, 144 damagen kanuuna. 50% saa knockbackia. Ei, kiitos. Mulla on tällä hetkellä 172. Uniikki staff. Aika hyvä staffi. Hei, oliks se uniikki juttu niinku jotakin? Miten se craftausjuttu meni? Ei mitään muistikuvaa muuta kuin, että sitä ei saanut mitään hirveä hyvää. Aivan. 176 DPS sen shotgun. Huh. Requires level 30, joten fuck that. Kaks kasiin requireaa tuo. Joopa joo. I'm done. Mä tuun menneen jo surfaselle. Onks täällä muuta? Ei vielä täällä muuta. Sinne edelliselle levelille jäi vähän semmoista, mitä me ei käyty. Pitäisikö ne käydä? Mä en tiedä, päästäänkö mä sinne ennen. Ei. No. Edelliselle levelille. Minne edelliselle levelille? Siis sinne, mistä me tultiin.
tästä portista, mikä näkyy tuossa kartassa. Niin. Mikä, missä ei ole mitään muuta kuin se portti. Niin. Jos jätetään väliin. Se voisi olla. Hyvä taas niinku joku boss fight, niin. Onks tää joku portti, josta fum, ja sitten spawnaa bossi. Eihän se oo ollu kuin joka kerta tommonen aina se bossipaikka. Mm. Niinku mä olin just jos sanomaan, se pitäisikö meidän kattoo inventaario ennen kuin meet siihen, tsum, mihin mä menin? Niko menee. Ota täältä sitten tehtävä täältä lepakolta tästä pihalta. Minkä sitten? Oho, hupsis. Mä menin kylille. Mä halusin vaan nähdä, että onko siinä niinku jotakin tehtävän palautusta. On itse asiassa. Siellä kylällä. Mm. No sitten minäkin tuun sinne. Joo. Lepakolta saa aikaa ja uuden tehtävän. Reward! Voinko jättää näitä typeriä chippejä tänne chestiin? Miss tossa on? Blems, blem, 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 blem. Alkaa olla muuten noita... Yks tota... Tää koko juttu täynnä nimittäin näitä... Helyjä. Niin. Mm. Pystyks niitä craftaa mitenkään paremmiksi? En tiiä. Ois ihan asiallista, jos pystys. Se olisi kyllä aika hyvä. Vähän on tehty. Hm? Kenelle? Siellä. Ah, niin. Vilkkuu kartalla. Täällä on muuten tehtäväkin tuolla. Huh? Niin siis siellä... Exiting. Mut mennäks me tonne äskösen karttaan kuitenkin? Eiks ois... Ootahan pikkusen, mä käyn kattoo, että oliks sillä arpa-tyypillä uudet kamat. Arpa-tyyppi... On. Ah, skill points. Force field! 10 taas. Hei, tonne. Sinne. Wow! Nice! Kämpläsitkö hyvät? Yhen kloin. Love Scratch. 238 DPS. Oho. Plus 11 physical damage. 4% faster movement speed. Plus 5 dexterity. Plus 6% ice damage. Conveys 45 physical damage over 5 seconds, 15% chance to stun target for 2 seconds, ja silence for 1 second. Hmm. Me likee! Mä tain kämpätä itelleni. Neklasen kyllä voisin ottaa, mut kengi. Niin joo, ja siinä on soketti vielä tuon päälle. Sekin vielä. Mitähän siihen sokettais? Plus 18 mana, joink. Voisi tietysti käyttää näitä uniikkeja. Voinko mä pistää 2? Miks en voi? Nonni! 32 lisää manaa. Thank you. Tää vaan muistaa repiä noista. Repiä irti nuo. No kun Enchantikin maksaa 8 000. Enchantista vielä plus 10 physical damage ja 2% attack speedia. Eikä. Se on ihan helvetin hyvää Enchantikin. Ei oo mikään plus 2 manaa. Damage per second 502 käytössä. Critical damage 667. Jätkelä hullut damaget kyllä.
Kokeile sit teleportata suoraan mun luokse. Kunnia, jos tuut sieltä joskus. Älähän nyt pilistä hirveen tälle kuitenkaan. Kokeile sitä mun luokse. Summona kostava mitä helvettiä se tuli. Sitten aukasen vielä tuota chestia tuosta. Joo, mä teleporttailen parhaillaan. Niin pistit sä sen mun luokse tulemaan vai? Joo, joo. Totahan tulee. Pitäskään noita skillpointtejakin tosiaan joskus. Se voisi olla ihan asiallista. Lamps tossa sulle shittii. Desert trousers. Desert tätä itse asiassa. Noin setti. Ei. Action. Pois. Alas chest. Sattuuko sulla olemaan regenttisormukseenkin mielenkiintoinen? Mitä? Regenttisormukseen. Tuohan täällä on questi. Mä saan taas sulle sormus. Regenttiset. Ei. True Northi mulla on. Ja Hunteria. Tuu ottaa speediä täältä. Täällä on kalastusjuttukin. Täällä on vaikka mitä. Ja chesti. It's attacking me. Noniin. Niin, käy sen ukkeli yläpuolella, siinä oli chesti. Joo, kunhan mä saan kalasteltua. Ai niin, mäkin voisin kalastaa tässä. Done. Pew pew! Shrine of speed! En pääse tästä mukaan. Health potti ei oo paikan päällä. Speed shrine, niin siinä näkyy tossa. Low crystal wand. Mennään me tänne. Kai me mennään, kun se on tehtävä. Perhana mä just pistin sen potin, sit en muistaakseni tulla taas ruutujen läpi. Kyllä tarvikka. Kun vaan muistais laittaa ne aina päällensä. Noniin, where's the enemies? Siinä on muutama. Oli muutama. Onks se joku Brassard. Tai jotain. Iso möllikkö. No, teleporttailu. That's nice. Teleporttasi juuri. No. Tuone vaan. Hello. Da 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 da. Aku walk in the park. Konsa.
En kyllä tiedä, että minkälaisissa puistoissa sä oot tullut kävelemässä. Chest. Heavy crossbow. Nothing. Tämä myös haetaan täältä. Robotiosio pitäis kahtoa, että löytyykö. No niinku yleisesti. Jotain me etite. Aina se on. Niin. Itemi tai sit tapetaan porukka. Näin se. Hei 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 hei. Tuo kyllä manailette täällä tuo taikurit jotain omia. Mikähän näkee. Mikä se on se orbi? Mikä? Siinä on joku helkutin orbi. Tämmösiä. Mana Wisp. Ja jotain pikku. Jotain evokkeja täällä. Täällä on erikoisempi vihollinen, joka sekin teleporttailee. Ihan raos. Tapas. Joo, jos sä annat vähän taustatukkeen. Siihen. Satuin naksuttelemaan, se portasi just siihen ja mä ammuin sen vahingossa, se taisi kuolla siihen. Huono teleporttipaikka. Elähä hei selä yhtään spammailla. Oho! Oli muuten aika lähellä, ettei lähtenyt henki. Mikä multa söi kaikki energiat tossa? Haluut se sieli tossa? Thanks. Ootko sä nähnyt healing bottia? Se ei tää olla hengissä. Ei tää olla, joo. Sekin nimittäin tekee taas. Hei, täällä on jotain. Blaze Gem. Jotain tapahtuu. Gemi lähti matkailemaan tuonne keskelle. Sieltä tuli Örrimörri. Anna Forged. Hello! Tätä nyt taas kasaa sitä shieldia. Sainpas. Mä sait. Ai, sit se vaan... päivitä kunnolla mulla sitä. No kyllä ehkä leimest vihollinen ikinä. Niin. Hienot animaatit, hienommat kuin sillä äskösellä, mutta he on kestänyt mitään. Oho, mä sain joku spellin. Summon Archers. Sekin menee takasin. Nonni. Ja sain sieltä Rift Emberi. Käyks me vielä pyörimässä tuolla? Ootahan pikkusen. Eiks täällä oo boss chestia? Vähän pettymys kyllä. Kultaa. Muutama urna. Neime. Ja niinku tää, niin tää on vaan vaihtoehtoinen reitti, okei. Okei. Okay. Aha. Summon Archers. Täällä on mun jousi. Orkesteri. Oho. Willpower 2, Retribution 2, Heal Self 2, Blocking 2, Weapons Expertise 2, Dual Wielding 2, Heal Self 2, Heal Self 2. Mitäs ne on? Kaikki on spellejä. Siis sulla on semmoinen setti varmaan. Joo, mä en oo lukenut näitä. Otahan tästä Heal Self itsellesi ja Dual Wielding mä haluan. Dual Wielding 2.
kone. A passive spell that improves damage of all weapons when dual wielding. Mm. Tahtoo sen. Niss... Mikäs tämä on? Toi on mulle toi weapon expertise siinä. Mut toi, dual wielding 2. Mut toi on shieldi blokki. Saat tommosen kiinni. The caster is possessed with the vengeful spirit. Automatically striking back at all nearby attackers. Varmaan ihan helvetin hyvä sulle. Okei. Okay. Treading that improves a resistance to slowing and immobilizing effect. Ole hyvä. Etköhän se noilla pärjäli? Onks sulla spelleissä mitään? Mulla on oma jousiorkesteri, minkä mä laitoin siihen justiin. Itse mulla on Hillself 1. Oli jo ennen sitä. Itse mulla on toi Retribution 2 jo. Mut lähinnä toi Dual Wield on semmonen, minkä mä haluan. Säkö ette tulla Hillselfillä? No, mulla on vielä yksi ekstra, kun mä itelleni pistin. Mulla oli 3 niitä. Okei. Okay. Voisi pistää vaikka jonnekin, minnekäs mä pistän sinne. Jos vaikka 6 toi hiili. Se voisi olla aika vakio. Niin kai me mennään pois. Joink! Menin jo.